Taas tuosta vähän kahvia, että jaksetaan. Onpa se hyvää kahvia tänään. No niin, meillä olisi vuorossa tänään tämmönen Jack Londonin Merisusi. Tämähän on aika hyvä kirja itse asiassa. Tuli vasta nyt luettua, vaikka tämähän kuuluu kirjojen klassikoihin. Ja mitä mä nyt tästä lyhyen maininnan antaisin tästä kirjasta, niin täällä on tällaisia viisaita sanoja. Uskon, että elämä on vain sekasortoa. Se on kuin hapatus, käyteaine, joka liikkuu ja voi hetken aikaa olla liikkeessä tunnin, vuoden tai 100 vuotta, mutta joka lopulta sittenkin kadottaa liikkumiskykynsä. Suuret syövät heikot pysyäkseen voimakkaina. Ne, joilla on hyvä onni, syövät enimmin ja liikkuvat kauimmin. Siinä kaikki. Täällähän on kerrottu koko elämän tarkoitus. Tämä on Jack Londonin kirja. Ja Jack London hän on merkittävä kirjailija, kun hän kuoli jo 41-vuotiaana. Eli hän ei jäänyt itse tänne ketään vaivaamaan vanhusten taloon, eikä ollut haitaksi, että vain ne parhaimmat ja käytettävimmät vuodet sitten käytti tähän kirjalliseen tuotokseen ja sai aikaan näitä kirjoja. Tässä Merisudessa, johon mä nyt keskityn, niin tässä kirjassa, tämä kirjahan muun muassa löytyy YouTubestakin, kun googlettelette Sea Wolfia siellä, ja se on sinne mun suosikkeihinkin laitettu. Se on kaksosainen 14 osassa oleva elokuva, mutta siitä on kyllä aika paljon poistettu niitä kohtauksia, jotka on tässä kirjassa. Että tietenkin te kaikki väkivaltaviihteellä mässäilijät, niin viihdytte enemmän ehkä sen elokuvan parissa, mutta tässä kirjassa kaikki ne väkivaltaisuudet ja raakuudet, joita siellä laivaelämässä silloin vuosisadan alussa koetaan, niin on kuitenkin vähän niin kuin sivistyneemmin kirjoitettu, ja täällä on muun muassa viittauksia ihan jopa Raamattuun. Täältä löytyy viittauksia tähän Uuden testamentin kylväjän vertaukseen. Ja sillekin löytyy pienimuotoinen selitys täältä. Minä kokosin myös itselleni hopiaa ja kultaa ja tavaraa kuninkailta ja maakunnista. Minä toimitin itselleni veisaajia, miehiä ja vaimoja ja ihmisten lasten ilon, kaikkinaiset kanteleet. Ja tulin suureksi ja menestyin enempi kuin kaikki, jotka minun edeltäni olivat Jerusalemissa. Minun viisauteni pysyi myös minun työkönäni ja kaikkia, mitä silmäni toivoivat, olen minä heille antanut. Mutta kun minä katsoin kaikkia töitäni, jotka käteni olivat tehneet ja vaivaa, jolla minä itseni olin vaivannut, niin katso, se oli kaikki turhuus ja hengenvaiva, eikä auringon alla ole mitään muuta. Kaikkien on laita sama, niin vanhurskaiden kuin jumalattomienkin, hyvien ja puhtaiden kuin saastaistenkin, niin sen, joka uhraa, kuin senkin, joka ei uhraa, niin kuin hyvien, niin syntistenkin, niin vanhojen kuin sen, joka niin vannojan, kuin sen, joka valaa pelkää. Se on paha kaikessa, mitä auringon alla tapahtuu, että yhdelle käy niin kuin toisellekin, josta myös ihmisten lasten sydän täytyy pahuudella, ja hulluus on heidän sydämessänsä. Niin kauan kuin he elävät, siten täytyy heidän kuolla. Mitä pitää siis jonkun valitseman? Niin kauan kuin eletään, on toivo, sillä elävä koira on parempi kuin kuollut jalopeura. Sillä elävät tietävät kuolevansa, mutta kuolleet eivät tiedä mitään, eivätkä he mitään enää ansaitse, sillä heidän muistonsa on unohdettu. On myös heidän rakkautensa ja heidän vihansa ja vainonsa ja rauennut, eikä heillä ole yhtään osaa maailmassa kaikessa, mitä auringon alla tapahtuu. Tähän koskaan elokuva, kun tehdään sitten kirjasta, niin ei siihen 2 tuntiin millään saada mahtumaan koko kirjaa, kun kirjan lukemisessa menee kuitenkin päivä tai puoli, niin ei sitä 2 tuntia mitenkään tiivistä. Et siellä on oiottu tietyissä asioissa, esimerkiksi kun miten tämä hump, siellä laivassa sanotaan aluksi humpiksi tästä miehestä, joka on tämä pääsankari, niin
Tämä on aika ovelasti kirjoitettu, että Jack Londonin ei ole tarvinnut tavallaan itse olla sen raakuuden lähde, vaan hän on voinut kolmannessa persoonassa kirjoittaa siitä, mitkä kohdehenkilö, päähenkilö on niitä raakuuksia saada laivassa kokenut. Ja hommahan alkaa siitä, että tapahtuu lauttamatkalla, kun tämä päähenkilö on menossa San Franciscon lahdella, niin lauttamatkalla tapahtuu onnettomuus sumussa, ja toinen laiva törmää siihen laivaan, ja tämä joutuu merihätään, tämä pääsankari, ja ajelehtii siellä San Franciscon kylmässä merivirrassa, kunnes sitten Cost-niminen laiva, jonka kapteenina on sitten Susi Larsen, oikea petomieheksi, ottaa hänet kyytiin, mutta ei hän kuitenkaan päästä häntä menevään, vaan hän on lähdössä hylkeen pyyntiin tuonne Japanin rannikolle, että sen 4-5 kuukautta, mitä se kestää, niin hän on ajatellut, että hän ottaa tämän humpin sitten hyväksi apukokiksi laivaan, ja tuota homma edistyy siitä sitten. Mutta niinhän siinä sitten lopulta kuitenkin käy, että ei se aina mene ihan niin putkeen kuin nämä ihmiset suunnittelee. Ja täällä on tosiaan hienoja runojakin, jotka on jätetty kokonaan pois siitä elokuvaversiosta, minkä löytyy tuolta YouTubesta. Purjehtijat, tultani rakastaa, olen vahva ja uskollinen, he tahtovat tietäni matkustaa yli tropiikin sinisen. Pitkin päivää ja yötä teen ilmojen työtä, pysyy suuntani muuttumatta, olen voimakas päivällä, mutta vahva myös yöllä, kulkee purjeensa hievahtamatta. Tässä oli hieno kuvaus pasaattituulista, jotka vallitsee tuolla keskisellä Atlantilla mennessä tuonne länteen päin. Että tässä jotenkin hienommin kaikki ne raakuudet tuodaan esiin ja annetaan enemmän sellaista toivoa myös noille henkilöille. Elokuvassa niitä raakuuksia näytetään, mutta niitä ei paljoakaan siinä selitellä tämän kolmannessa persoonassa, miten hän ne kokee ja mistä ne on saanut alkunsa. Että ehdottomasti suositeltavimpi vaihtoehto on lukea tämä Merisusi-kirja ennen sitten elokuvan katsomista, koska se eroaa kuitenkin niin paljon tästä kirjasta, että se on vaan semmoinen kalpea, se on viitteellinen se elokuva tähän kirjaan verrattuna.